Pitäisikö sitä vähän potkaista tuota? No on. Käyhän potkin, jos hän nousis kuulua. Käyhän potkaisin. No, miksi se ampuu? Eikö se kuollut? No, mitä nää mennään? Puitetaan vähän. Pieneksi se tämä hikkää. No, sulla on jäljet tosiaan, kun sitä mä just... Ei laukkittu. Voi saatana, kun koira meni. Nyt nousu puu. Vielä on puussa. Ei se ole. Oksalla. Se on puussa vielä. Tuli alas.